Seuraavaksi pääsemme tutustumaan kiihdytysajon kilparyhmään nimeltä Outlaw. Tämän ryhmän puuhamies Timo Orhanen saa nyt kertoa, minkälaisia ovat Outlaw-autot. Outlaw-autothan ovat tällaisia ihan auton näköisiä oviautoja, jotka sisältävät pääosin täysverisen kilpurin sisällä putkirunkoineen. Ja niistä löytyy moottoreita, sekä turpoja, tuplaturpoja, vapaasti hengittäviä, mekaanisesti ahdettuja, ilokaasutettuja, kaikkia ratkaisuja. Erittäin mielenkiintoinen ryhmä. 1/4 mailissahan ajetaan 7,5 sekunnin aikoja ja loppunopeudet yli 300 kilometriä tunnissa parhailla. Ja sittenhän meillä on nämä 2 kisapaikkaa, eli Kalajoki ja Pudasjärvi, jotka ajetaan lentokentillä. Niissä ajetaan 1/8 mailia, eli 201 metriä. Ja niissä ajat painuvat tuonne hiukan alle 5 sekunnin ja loppunopeudet ovat vajaa 240 kilometriä tunnissa. Viime kauden kilpailuissa elettiin monia jännittäviä hetkiä. Voittokamppailu säilyi viimeiseen kisaan asti, eikä aivan vahingoiltakaan vältytty. Kausi oli todella jännittävä ja tiukka ja mestaruushan ratkesi vasta finaalien viimeisessä lähdössä, kun Kalle Mannerkoski korjasi potin kotiin Hannu Kalliomäen nenän edestä ja 3. sijoittui sitten Tomi Pellinen. Tähän kauteen lähdetään mukaan uusin tavoitteen, sillä tänä kesänä tullaan kruunaamaan ensimmäinen Outlaw Suomen mestari. Aikaisemmin tässä ryhmässä on ajettu vain Cup-mestaruudesta. Siinä on noin parisenkymmentä yli 1000 heppaista autoa, jotka kiertävät koko sarjan ja kilpailevat Suomen mestaruudesta. Mutta nyt on rakennettu niin kovaa kalustoa tähän ryhmään. Sekä vanhat ovat päivittäneet omia autojaan ja kalustoaan, että ihan uusia autoja on rakennettu Outlawta varten ja semmoisia teholukemia, että kyllä pärjäämisen mahdollisuudet ovat ihan kaikilla. Todella paha sanoa, että kuka korjaa Suomen mestaruuden, että tulee olemaan niin tiukka kausi ja mestaria on todella vaikea arvata mitenkään. Ne tiimit, jotka pystyvät ajamaan eheän kauden ja ajavat tasaisesti joka kilpailussa, niin tulevat olemaan tosi korkealla loppupisteessä. Kaikkien Outlaw-tiimien puolesta haluaisin esittää erityiset kiitokset yhteistyökumppaneille ja tukijoille. Ja pyrimme Outlaw-ryhmästä tekemään todella näyttävän ja hienon ryhmän tälle kaudelle. Ja muistakaa, Drag Race on parasta paikan päällä.